Moikka kaikille ja 22.8. kello 11 alkaen Kouvolasta suora lähetys aikuisurheilijoiden SM-viestit. Koko päivä liveä. Ei tule YouTubeen, mutta tämän linkin tai tämän videon alle tulee suora linkki, mistä löytyy live ja mahdollisesti tulee kooste tulee. Katsotaan, miten yritetään tehdä mahdollisesti kooste, mutta sieltä on Kouvolasta livea tulossa huomenna. Moi.